No niin, tervehdys kaikille. Mä olen Pia Nurmi Turun ammattikorkeakoulusta ja olen ollut vihreän liiketoiminnan äärellä tässä pitkään, tehnyt työtä muun muassa semmoisen alueellisen ympäristöosaamisverkoston kuin iGreenet puitteissa. Ja muutenkin laajasti erilaisten yritysten kanssa meillä on resurssitehokkuuskuvioita tässä paljon. Ja erittäin tiiviissä yhteistyössä jo vuosien ajan Valonian kanssa. Joo, hei vaan kaikille. Olen siis Riikka Leskinen Valoniasta, jossa Valonia on siis kuntien, varsinaissuomalaisten kuntien yhteinen palvelukeskus. Ja me palvellaan kuntia monenlaisien teemojen ympärillä, mutta itse päätyö liittyy nimenomaan yrityksiin ja yrityksille suunnattuihin palveluihin. Ja toisaalta ehkä toisena kääntöpuolena mun työstä on sit myöskin kuntien kestävät hankinnat, ja ne tietenkin liittyy yrityksiin yhtä lailla tosi kiinteesti. Ja meillä on tässä esityksenä tänään yhdessä teemalla alueellista yhteistoimintaa luomassa. Keskiössä on koko ajan yritykset, joissa ne työpaikat ja tekeminen syntyy. Ja sitten tätä yhteistä kumppanuutta meidän julkisten toimijoiden ja erilaisten järjestöjen ja tämä yhteistyö ja erilaiset verkostot, niin niitä tässä kuvataan. Toisaalta se, miksi me ollaan täällä yhdessä yhtä aikaa, niin halutaan myös tällä meidän esityksellä osoittaa ja kertoa siitä, että miten me toimijoina ollaan saatu paljon vahvemmin asioita eteenpäin ja tehtyä yhdessä nimenomaan sen yhteistyön ja kumppanuuden kautta. Eli alueellista yhteistoimintaa ollaan luomassa paitsi sillä meidän omalla kumppanuudella me koetaan, että me saadaan vahvemmin aikaiseksi asioita, niin toisaalta tietenkin koko siihen kumppanuuteen ja työhön halutaan kaikki muut mukaan. Ja samaan aikaan tämä itse seminaari on erinomainen esimerkki tästä samasta kuviosta, että näette tuolla vaikka seinällä on jo täällä edessäkin ollut nämä kumppanit, jotka tätä tilaisuutta on ollut yhdessä järjestämässä, niin yhdessä me ollaan paljon enemmän. Sanoinkin jo äsken, että yritykset on siellä keskiössä. Tässä on yksi Varsinais-Suomen yrittäjälehden kuva otettu. Yrityksiä laidasta laitaan monenlaisia kaikilta eri toimialoilta. Löytyy vihreän liiketoiminnan yrityksiä. Se, mikä yrityksillä on se mahdollisuus ja se, minkä on todella monet yritykset nähnyt, on, että tämähän on siis liiketoiminnan kannalta keskeinen asia tämä vihreys. Riikka kohta esittelee vähän, että minkälaisia erilaisia. Meillä on edelläkävijä yrityksiä ja sitten on monenlaisia yrityksiä, joilla on kaikilla mahdollisuus olla tässä vihreässä taloudessa mukana. Ja se myös sitten isommassa mittakaavassa, mitä mahdollisuuksia meillä on. Cleantech Finland, joka on yksi näistä tämänkin tilaisuuden yhteistyökumppaneista, myös työ- ja elinkeinoministeriö ja kaikkien muiden meidän kumppaneiden ohella, niin Cleantech Finlandhan on yrittänyt määrällistää tätä ympäristöliiketoiminnan, cleantechin, vihreän talouden kysymyksiä. Myös niin kuin tekemällä, keräämällä vähän tilastoja tästä aiheesta. Ja jo viime vuonna he on pystyneet sitä hahmottelemaan, että tässä on kyse useamman 10 000 työpaikan luomisesta vuosittain. Ja he on linjanneet ja nähneet sen, pystyneet todistamaan, katsomaan, että tässä pystytään jopa 100 000 työpaikkaa luomaan lähivuosien aikana. Ja tässähän on se isossa mittakaavassa. Tässä on mahdollisuuksia jokaiselle meille erilaisille yrityksille, mutta myös sitten alueen tai kansakunnan tai laajemmin Euroopan tasolla niin luoda sitä uutta niiden toimialojen jälkeen ja yhteistyössä ikään kuin vanhojen perinteisten toimialojen kanssa, jotka on sitten eri tavallaan joidenkin haasteiden edessä. Ja haluan korostaa myös sitä, että me nähdään, että tämä ympäristöliiketoiminta ei ole erillinen toimiala, vaan tätä toimintaa on kaikilla toimialoilla. Ja tässä ollaankin aamupäivällä kuultu muutamaa äärimmäisen inspiroivaa yritystä. Ja tässä kohtaa haluan toisaalta muistuttaa myös siitä, että kaikki ei ole edelläkävijöitä, eikä kaikkien oikeastaan tarvitsekaan olla edelläkävijöitä kaikkien yritysten. On niitä
jotka on siellä aallon harjalla, jotka on löytänyt sen oman jutun ja sen konseptin, sen tuotteen ja pystyy olemaan siellä sen tuotteensa kanssa. Mutta sitten on toisaalta iso määrä niitä yrityksiä, jotka on ehkä vanhoja yrityksiä tai on mahdollisesti perinteisellä toimialalla tai mahdollisesti semmoisella toimialalla, mikä ei suoraan liitetään cleantechiin tai vihreään talouteen tai muuhun. Ja se on toisaalta yksi meidän fokus myös, että kaikille yrityksille kaikenlaisilla toimialoilla löytyy se oma paikka vihreän talouden luomisessa. Tietenkin ne tarpeet eri yrityksillä erilaisissa tilanteissa on erilaiset. Niille, jotka on edelläkävijäitä, niin ehkä se tarve, mitä me julkisina toimijoina voidaan pyrkiä tarjoamaan nimenomaan niitä verkostoja ja hahmottaa niitä arvoketjuja ja löytää niitä kumppanuuksia tai auttaa heitä löytämään kumppanuuksia mahdollisesti. Mutta sitten toisaalta me tarjotaan myös erilaisia palveluita, neuvontaa, ohjausta ja verkostoja erilaisten kysymysten ympärille niin, että kaikki kaikenlaiset yritykset löytää sen polun, miten ne voi tulla mukaan tähän vihreän talouden toimintaan. Turun ammattikorkeakoulussa on monenlaista osaamista, on resurssitehokkuuteen ja muuhun. Ja yksi, missä me ollaan oltu yhdessä muiden varsinaissuomalaisten toimijoiden kanssa tekemässä, on vedetty useamman vuoden ajan tämmöistä e-Greennet-hanketta. Se on ollut ESR-rahoitteinen yhteistyömahdollisuus. Me ollaan tavattu useampia satoja yrityksiä, PK-yrityksiä tämän toiminnan aikana, pystytty auttamaan isoa joukkoa firmoja, löydetty niitä mahdollisuuksia. Ja ilokseni voin kertoa, että tämä e-Greennet-toiminta tämän hankevaiheen jälkeen jatkuu. Sen kotipesä on edelleen sitten Turun ammattikorkeakoululla ja pystytään omalta osaltamme tarjoamaan tähän alueen yhteistyön kenttään se mahdollisuus, että meillä on siellä yrityslistat ja tiedot, mulla on tähän saakka erilaisia yritysesimerkkejä lehtiin, nettisivuille julkaisuun. Halutaan tuoda niitä hyvin moninaisia esimerkkejä, millä tavoin firmat on tässä vihreässä taloudessa mukana, niin pystytään jatkamaan sitä. Näistä erilaisista palveluista meillä oli mahdollisuus keväällä pilotoida tämmöistä ympäristöliiketoiminnan myyntivalmennusta. Ja se oli yritysten puolelta koettu onnistuneeksi ja ollaan mielellämme kehittämässä jatkossa sitä, että tämä myyntivalmennus on sitten tarjolla myöhemminkin. Eli siinä konkretisoituu se, firmat, jotka tekee hyvää työtä ympäristön hyväksi, ovat saaneet kestävän kehityksen ratkaisuja luotua, niin sitten vahvistaa sitä heidän omaa prosessia, että he saavat myös vielä nykyistä tehokkaamminkin niitä tuotteita myytyä, koska se on sitten se niin kuin, maailman muuttumisen näiden yritysten niin kuin elintoiminnan tärkeä ehto. Selkeä toimiva yhteistyö, Valonia ja meille Turun ammattikorkeakoululta e-Greennet ei ole ainoita toimijoita, vaan täällä on laaja joukko meidän alueella asiantuntijapalveluyrityksiä ja muita julkisia toimijoita, myös yhdistyksiä, jotka toimii tällä kentällä. Ja me ollaan yhdessä rakentamassa niitä palvelupolkuja koko ajan vaan selkeämmäksi, että ei nämä piiloudu nämä osaamiset jonnekin kauas pois. Ja tosiaan Valonia on, kuten mainitsin, niin kuntien yhteinen palvelukeskus ja kunnat on nimenomaan meidän taustalla ja meidän tärkeä tehtävä on täydentää kuntien tarjoamia palveluita ja sen takia se, mitä me pohditaan tiiviisti on se, että mikä on se tarve, mikä kentällä on ja minkälaisia palveluita siellä tarvitaan. Ja me ollaan yritetty nyt tarautua nimenomaan näihin erityyppisiin yrityksiin, jotka on erityyppisessä kohdassa siinä vihreän talouden polulla ja tarjota erilaisia palveluita niihin. Ja lähdetään esimerkiksi ihan siitä, että jos yritys on perustasolla, ei vielä tiedä, että mihin suuntaan pitäisi lähteä tai mitkä olisi ylipäätään ne mahdollisuudet, niin meillä on työkaluja, yksinkertaisia, helppokäyttöisiä tarkistuslistoja esimerkiksi käytettäväksi kaikille yrityksille. Toisaalta me halutaan, ja meidän on välttämätöntäkin tehdä yhteistyötä
kaikkien alueen muiden toimijoiden kanssa, koska me ei Valoniassa koeta, että kenenkään kannattaa toimia yksin, vaan kaikkien kannattaa toimia niin tiiviissä yhteistyössä, että tosiaan sitä pyörää, kuuluisaa pyörää ei keksitä uudestaan, ja toiset voidaan oppia toinen toisiltamme. Eli me edelleenkin otetaan ilolla toiveita vastaan siitä, että minkälaisia palveluita yritykset kaipaa ja mitä me voitaisiin tarjota niin, että me voitaisiin sitten taas nimenomaan ympäristö- ja energiapuolen asiantuntijoina palvella ja toimia paremmin. Sitten pari yritysesimerkkiä. Keskeinen viesti on se, että meillä on tosiaan näitä firmoja, joita me voidaan ylpeästi esitellä maailmalla, kun kuljetaan. Me ollaan useita kuultu tänään jo täällä, ja meillä on paljon tämmöisiä firmoja esillä. Yksi firma, joka on itselle tullut mieleen tässä suhteessa, on meidän seminaarin ennakkovideoissakin esiintynyt 3D-Tech. Ja samalla kerron, että näitä videoita on vaikka mun vetämällä kestävän kehityksen ja yritysvastuun tutkimusryhmän YouTube-kanavalla löytyy. Siellä esimerkiksi tämän seminaarin videot löytyy, että niitä voi sitten aina poimia sopivassa kohtaa ja esitellä. Mutta 3D-tulostus on esimerkki siitä näistä uusista avauksista ja mahdollisuuksista ja myös kehittymishalukkuudesta yritystasolla. Tiedän, että kyseinenkin yritys on aktiivisesti etsii kumppaneita ja rakentaa niitä arvoketjuja. Ja tulevaisuuden yksi kysymys on se, että okei, 3D-tulostaminen on mahdollista, mutta onko meillä mahdollisuuksia joitain nykyisiä jätteitä tai sivuvirtoja myös saada kierrätysraaka-aineeksi 3D-tulostuksen mukaan. Ja Turun ammattikorkeakoulun opiskelijoita ja tämä kyseinen yritys on par aikaakin näitä katsomassa, näitä mahdollisuuksia. Eli tämmöisiä, niitä on ihan laidasta laitaan, niitä on kuin sieniä sateella erilaisia mahdollisuuksia, joihin yhteistyöllä voidaan tarttua. Ja aina kannattaa muistaa, meillä oli erittäin hyvät opiskelijoiden näkemykset tässä myös esillä, että löydetään niitä sopivia paikkoja, missä opiskelijat saadaan ikään kuin valjastettua PK-yritysten tueksi näitä kysymyksiä ja kokeiluita tehdessä. Ja siitähän oikeastaan vihreässä taloudessa on se perimmäinen ydin. Se juttu on se, että se mikä on ehkä nähty ongelmana, niin se nähdään mahdollisuutena. Se ei ole se, että yritetään vain ratkaista ongelma, vaan myös se, että sen ongelman takana tai taustalla nähdään mahdollisuus ja just niitä kasvumahdollisuuksia, ja niitä taatusti täälläkin on. Ja just tämän ajattelun tavoin, niin ehkä monille tutuistakin varsinaissuomalaisiin yrityksiin viitaten, niin styroksi tai kalojen perkujäte voi olla hankalaa jätettä tai arvokasta raaka-ainetta, ihan tosiaan riippuen siitä, miltä kantilta asiaa katsoo. Toisaalta yksi asia, mikä täytyy aina muistaa ja minkä ne menestyjät taatusti on ottanut huomioon, on ne sidosryhmät. Ja tässä Valonian yhdellä videolla esitellään yhtä meidän yhteistyöyritystä, Octomeka Oy:tä, joka valmistaa tämmöisiä kiristekalvokäärintäkoneita, joka ei ole perinteinen mikään cleantech-ala tai vihreän talouden ala, mutta he on lähtenyt vastaamaan nimenomaan sidosryhmien ja asiakkaiden tarpeisiin. Heidän asiakkaat on tiukasti Euroopassa, Saksassa ja siellä suunnalla, ja he on lähtenyt vastaamaan ja katsomaan, mitkä on ne kaikki kivet, mitkä voi omassa toiminnassa kääntää niin, että he voi tarjota ympäristöystävällisen ratkaisun heidän toimintana, vaikka se ei ole se semmoinen mikään niin kuin uusi cleantech-ala, niin on paljon, mitä voi sielläkin tehdä, kun lähtee vastaamaan niiden sidosryhmien toiveisiin. Ja oikeastaan meidän se viesti, mitä me halutaan sanoa, on se, että pieninkin askelin voi liikkua. Ei tarvitse välttämättä räjäyttää sitä koko maailman taloutta kerrallaan. Sekin on tietenkin hyvä, että me tarvitaan paljon niitä pienempiä toimijoita, nimenomaan niitä, mistä löytyy ne työpaikat, ne PK-yritykset, ja siinä Varsinais-Suomi taatusti on vahvoilla, jos me osataan katsoa rohkeasti eteenpäin.
Toisaalta meillä on tarjolla meillä Valoniassa ammattikorkeakoululla ja näillä yhteistyökumppaneilla, jotka me ollaan saatu mukaan tämän tapahtuman järjestämiseen, on valtava määrä konkreettisia työkaluja ja tukea, jolla me voidaan auttaa sekä yksittäisiä yrityksiä että kokonaisia verkostoja. Ja mä toivon, että tämä tapahtuma osaltaan selkeyttää sitä kenttää, että ketä kaikkia täällä on, kuka toimii, mitä tekee, mitä on tarjolla ja miten me voitaisiin toimia paremmin. Ja tässä vielä viimeinen ajatus siitä, että tosiaan yhdessä ollaan 1+1 on ainakin 3 tai 1003 tai 1 300 000. Kiitoksia. Kiitos.